perusedellytys on niin kuin se selkeä oma tuntemus, eli jokainen lyönti tunnetaan ennen kuin sitä lähdetään vetämään. Oli ihan muuten hyvä. Vau. Wow. Mä antaisin aplodit, mutta... Joo, ei lyödä enää noita. Ota. Mikko Ilonen, ollaan täällä Pikkalassa ja järjestit äsken tuossa aikamoisen näytöksen rangella. Kerrotko vähän, mitä tuossa äsken käytännössä tehtiin? Kyseessä oli kuitenkin show, mutta mitä oli ohjelmassa? No oikeastaan käytiin Timon kanssa sellaisia meidän treenirutiineja läpi siinä. Mähän olin vaan oikeastaan siinä mailan varressa ja Timo veti sitä siinä pikkuhiljaa eteenpäin ja kertoi ihmisille, että mistä niin kuin meidän hommissa on kyse. Ja mun mielestä se meni ihan sujuvasti. Että se oli niin kuin, siinä oli just niitä asioita, mitä me oikeastaan päivittäin silloin, kun nähdään, niin tehdään. Rutiinit tuli selväksi, että ne on todella tärkeät. Kerrotko vielä, miten tärkeät ne on sun kaltaiselle pelaajalle, että pysytään samoissa ja tehdään samat asiat ja toistetaan uudestaan ja uudestaan? No se on oikeastaan mahdoton vakuuttaa, kuinka tärkeitä ne on. Et kyllä se on niin kuin, lähtee ihan pienimmistä asioista. Että ne rutiinit pitää olla kohdillaan ja niitä pitää itselleen jankuttaa ja muistuttaa. Ja niitä muuten, niistä ei tulisi rutiineja, jos et sä niin kuin jankuttaisi niitä itselleen. Ja sitten kun tulee sellaisen rikkomisen vaihe, että niitä pitää sitten niin kuin tavallaan jotain asioita voi uusia tai vaihtaa tai tulee jotain uutta mukaan, niin ne sitten ajetaan jollain lailla sisään siihen, mutta silloin pitää vähän uskaltaa rikkoa myös ja sitten lähteä niistä niin kuin tutuista rutiineista pois. Mukavuusolojen ulkopuolelle. Entä sitten klubipelaajalla yleensä on tavallista, että on niin monta asiaa mielessä, niin saatetaan vaan unohtaa joku perusasia, pallon paikka tai painotus ja tämmöinen. Täällä ilmeisesti pyritään päästään niin kuin suurimmaksi osaksi näistä pois. No niin, nimenomaan, että ei sun tarvitse kentällä muistuttaa sitä, että hetkinen, että se pallon paikka piti ollakin 5 senttiä vasemman kantapään ulkopuolelle. Että sellaiset asioista pääsisi niin kuin tuolla kentällä pois niin kuin harrastajapelaajille, se olisi niin kuin olennaista. Ja sanotaan, että ammattipelaamisessa liikutaan ehkä sitten noiden asioiden kanssa jo vähän eri tasolla, että ei välttämättä tule niin kuin samoja ajatuksia mieleen kuin harrastajapelaajilla, mutta siitähän tässä on kysymys, että yritetään auttaa niin kuin tätä joka mies pelaajaa ja viemään niitä eteenpäin omassa harrastuksessa. Tuossa kerroit, että otat noin 4 palloa kisapäivien lämmittelyssä, lähdet vetseistä ja menet driverin asti ja driverilla sitten ehkä jopa 10 vähän riippuen päivästä. Onko tämä semmoinen hyvä yleissääntö, mitä näkee muilla, vai onko sekin ihan yksilöllistä sitten? Se on tosi yksilöllistä, että sitä näkee sellaisia esimerkiksi majoreissa, että siellä on kaverit on lämmittelemässä 2,5 tuntia aikaisemmin kuin niiden startti on. Ja sitten siinä voi tulla pieni tauko välissä, sitten käy uudestaan taas lämmittelemässä. Ja mä oon oikeastaan siitä mennyt pois yli 10 vuotta sitten, että silloin nuorempana tuli tehtyä muutaman kerran kokeiltua sitä, että oli vaan ehkä niin malttamaton siihen niin kuin pelipäivää, kun oli iltapäivä startti, että piti päästä vähän mailan varten ennen kuin sitten ei nukuttanut niin kauan. Ja se on sellainen juttu, että siinä kyllä niin kuin ne kaikilla on omat rutiinit ja niitä pitää arvostaa. En mäkään millään lailla niin kuin arvostelemaan, että joku tekee asioita väärin ja meillä on kaikilla omat tavat. Niissä pysytellään. Siinä pallo lähti aika kivasti. Näyttäisi, että on niin kroppu kunnossa ja näin. Ja tässä voidaan loppusyksystä odottaa vielä vaikka mitä. Joo, oikeastaan tässä on vähän, pitää toivoa, että pysyy runko kohdillaan. Että on ollut, niin kuin tiedetään, niin on ollut niskan kanssa vähän ollut herkillä. Ja eikä se niin kuin, ne tuntemukset ei ole siltä osin niin kuin vielä poissa. Että mulla on kyllä niin kuin asiantuntijat kertonut, että siinä voi mennä niin kuin monta viikkoa vielä ennen kuin ne kaikki tuntemukset lähtee pois siitä, että se toipuminen on vielä on käynnissä, mutta ei toivottavasti estä pelejä. Ja nyt on viimeiset 2 viikkoa, mitä olen pelannut, niin on ollut suhteellisen niin kuin pain free, että se on ollut mukava vedellä. Kyllä. Tähän loppuun kiitokset tuosta upeasta Range Showsta. Meille se kuitenkin sitä oli ja toivotetaan oikein hyvää loppuvuotta sinulle. Kiitos samoin. Mikossakin te näette noihin rautalyönteihin nähden, niin siellä toi bossin merkki, vaan mikä se on se jo, niin se rupeaa vähän kääntymään.
niin kuin, vähän niin kuin suljetuksi sieltä, ja sieltä saa tuommoista kaarta sitten aikaiseksi.